yksi tappio on kolme on. Sillä joku juotuu liikaa tai liian vähän. Ei. Kuvata sen aikaa, mutta on hyvä. Kädet tärsii todella. Voi vittu. Sehän meni hienoin. Eipä kiukkaan tänne koskaan. Sä et kyllä videoon. Latin paasta. Näin takia mä sen teen. Sattu menee. Ja toi. Videomiehen kädet saattaa kyllä täristä niin paljon, ettei sitä välttämättä saa selvää. Sait sä aika. Tai tarkoittaa uudella aika. Yhdellä käden mukaan. Kiitos. Joo, niin. Näin sieltä on isän ekan maali. En nähnyt mitään. Lampaanpa tänne. Toto. Jee. Thank you.
Kiitos.